Moro Atte. Moro. Täällähän on kilpapilkkimies parhaimmasta päästä reenaamassa kisoja varten vai? No näin voisi sanoa. Joo. Mitäs? Nyt on tullut Ahvenelle tuo tapposääntö, että pitää välittömästi kisoissa, SM-kisoissa tappaa, niin sitäpä taidat olla reenaamassa. Kyllä, sitä vähän tarvii harjoitella. Joo. Tää on sulle tuttua hommaa, sä oot monet kisat käynyt missä. Maajoukkuekarsinnoissa on tarvinnut tappaa varmaan 10 vuotta suurin piirtein. Parissa muussa kisassa sitten lisäksi. Joo. Sulla on omat tekniikat tuossa, se ei tarvitse paljon aikaa lisätä tuohon kalastukseen. No ei näillä pienemmillä ahvenilla ainakaan. Että kynnellä painamalla saa noilta pienemmiltä kyllä niskan poikki. Joo, se on vielä aika pehmeä toi pienen ahvenen niska. Kuin se isommat ahvenet? Se on sitten peukalo suuhun ja siitä vääntämällä tai sitten päästä kiinni ja vääntämällä. Joo. Pikkusen hitaampaa, mutta olisiko siinä sitten sekunti pari, mitä siihen menee? Näytäpä nyt ihan vaiheittain, kun sä otat sen kalan käteen. Ja tuosta samalla kun irrotan koukun, niin kynnellä paino. Peukalla on niskaan, silmä pullahtaa ja niska poikki. Noin, se on näppärä. Onkinpa seuraava. Noin, se meni sinne. Havainnollistapa seuraavalla, vaikka jos on pienempi kala, niin kuinka sä isomman kalan sitten väännät niskan juuri. Noin. Nyt taas siis se 100 gramman kala. Ja tonne väännetään. Noin. Tai sitten sormi suuhun. Mä otin tosta leuan alta kiinni. Taas se sormi suuhun sitten täältä. No. Kalat ei jäällä enää paljon potkiskele. Kyllä ne on selvät merkit, että niitä on tapettu. Tuosta saa vaakallakin jo selvän, että jos sattuu joku kala potkiskelee, että on ainakin yritetty tappaa. Jaahas, nyt on vaihdettu kehi vapaa ja homma toimii samaan tahtiin vai? Sillä erolla, että tässä se hidastaa ehkä vielä vähän vähemmän, koska nyt on aikaa tappaa se samalla kun pilkki vajoo. Varsinkin näitä pienemmiltä onnistuu tuolla painamalla kynnellä edelleen. Minkä kokoinen kala on suunnilleen, tarvii ruveta vääntää niska, eikä me enää peukalon kynnellä? On siinä 20-25 grammaa aika lailla väli. Kyllä 25 grammanen mieluummin sitten ehkä vääntämällä jo.